tuo suorituksen taso myöskin on tässä kauden aikana heilahdellut Niskasella rikkonaisella kaudella. Hullun yli 9 kärjestä 12, joten kyllä tässä nyt on vähän käynnistelyn maku näillä kovilla norjalaisillakin ollut tuohon ensimmäiselle väliaikapaikalle. Hyvä Hullun 6,5. Bolsson on kärkimiehenä jokaisella väliaikapaikalla vajaassa 2, 6,5, samoin on 10, 7 edellä Amundsen ja Hulund väliaikapaikalle. Hulund on tottunut tekemään töitä myös yhteislähtökilpailussa kärkipaikalla ja Niskanen tulee 5 kilometriin. Hulund 4 kärjestä, joten kyllä HC on rajussa vedossa tänään. Haastaa Bolsonovia oikein kunnolla. Ja samaan aikaan siis Iivo Niskanen 5 kilometriin. Ja hyvältä näytti Iivon vauhti vuorella siinä hänen perässään. Ja siinä oli Iivo Niskasella oli tosi hyvää iskua nyt sinne tasaiselle hänen hiidossaan, että nyt on nähty. Oli niin naatti tuossa kohtaa, että... Kyllä, Kryger 6,5, Bolsonovia jäljessä 10. Aivan varmasti sieltä näistä miehistä joku jaksaa. Nyt on paikka iskeä sitten Hulun kirkkaasti kärkeen. Ja tämä mies ei kyllä sammu tänään. Ei sitten sammu. Siinä on nyt kyllä sellaista menoa, että tohon jos pystyy vastaamaan, niin on korkeammalla korokkeella tänään. Hulundin menossa on kyllä nyt sellainen into päällä, että... Ja sellainen... Vahvasti on viidentenä noissa 13 kilometrin väliajoissa. Maltsev on kova kirimies, on se sitten väliaikalähtöinen kilpailu tai yhteislähtöinen kilpailu, niin monesti näyttää, että mies on jo ihan linkussa, mutta ja hyvin Hulund, tulee. Hulund kultavauhdissa, 16 sekuntia edellä, Simen Hegstad, Krygeri ja Amundsen 23 kärjestä, Bolsson on 41 sekuntia kärjestä tällä viimeisellä väliaikapaikalla. Ja Hulund on matkalla kohti maailmanmestaruutta 15 kilometrin kilpailussa. Ja norjalaiset ovat kiinni kolmoisvoitossa. Hulund, Krüger, Amundsen. Norjasta sitten aina kun nostetaan mies maajoukkueeseen mukaan, niin siellä keikutaan sitten kärkikahinoissa. Ja nytkin maalissa pitkään saanut Harald Amundsen voitti ja Krüger oli hopeamitalilla silloin ja Krüger voitti yhdistelmäkilpailu. Hulund täältä näin ja on ollut kyllä lentoa tänään oslolaisen menossa ja sinne vain takoon sitten kaikki mitä irtoaa tuosta ja näin on voittaja maalissa. 20 sekuntia nopeampi.